Tässä videossa, sorry, siis tarkoitan tässä videossa, mä lisäsin Minecraftiin modien avulla tosi paljon uusia mobeja. Nyt mä lisään niiden erokoiden lisäksi Minecraftiin myös paljon uusia biomeja, rakennelmia ja vähän muuta. Tässä on ihan sairaasti modeja nytten. Mä koitan editoida tän nyt silleen, että tää ei olisi niin sekavaa. Avataan tästä meidän kartta, koska mulla otaisin täältä sen modin, niin löytää paremmin kaikkia struktureita, mitä täällä on. Eli no mennään tonne kylään vaan suoraan. Mä en nyt sitten koita vetää tätä läpi niin kuin mahdollisimman nopeasti, vaan mä myös haluan niin kuin katsoa, että mitä kaikkea tässä tulee. Miksi mä tein boatin? Mitä ihmettä? Moro! Tässä oli tämmönen modi, mistä tulee kaikkea tämmösiä erikoisia juttuja. Meillä on niinku abilityö. Aa! Okei. Okay. Mun melee, tai kun mä lyön jollain, niin se tekee, siitä tulee jo tuulta. Aa, mun käsi niinku näyttää tolle. Niin, se on mun niinku hanska. Joo, joo. On aika paljon kyläläisiä. Mitä? Paljon täällä on kyläläisiä! Kattokaa! Täällä on chesti. Täällä on chesti, mistä on ihan hyvää kamaa näköjään. Tuolla on joku ihan ihme biomi. Lähetään vasta tonne päin. No mikä tuo hyppii? Kenguru! Tuolla on jotain strutsejakin. Oi, mitä kuuluu? Moi! Ja tuolla on joku öttiäinen. Oi! Aa, se heti valas. No joo! Moro, se on aika iso. Eihän se ei varmaan ole vihamielinen. Oho, tuolla on joku tommonen ihme puu. Joo, nää on ihan selkeästi lokkeja. Mitä se vie mitä ruokaa? No okei. Okay. Perhana lokki. Vissiin Herobrine on käynyt täällä. Tietää. Täällä on niinku lumi pillakeroutpasti. Täällä on lunta. Nälsää. Mikä tää biome on? Hei, tuolla on tommonen! Tuolla on tommonen! Oh my god. Haluanko mä haastaa sitä? En ehkä. Täällä, jos mä otan respawn pointin siihen vierään, niin miksei? Mikä toi vuori on? Ah, nyt se heräs. Okei. Okay. Jo. Au! Mä en näe mitä, mä oon jäätynyt paikoilleni, okei. Okay. Se on menettänyt yli puolet HP:stä. Mun shieldi meni rikki! Se vaan rikko mun shieldin. Ei mä kuolen, mä niin kuolen. Miten mä en kuollu vielä? Mä kuolen. Oh my god, miten mä en kuollu? Miten mä en kuollu? Ah, okei, nyt mä kuolen, joo. No mut ei se haittaa, mä saan nakamat takas, kun en kuollukaan vielä. Au! Miten mä en kuole? No nyt mä kuolen. Ei mä en kuollu vieläkään. Okei, nyt mä kuolen. Syödään. Ja nyt tekee jonkun superiskun. Ei niin lähellä, että mä oon saatu se suoraan tapettua. Eiku vaan, se kuoli samalla kuin mä kuolin. No okei. Okay. Ei, tässä on krokotiili, eipäs mennä sen vieren. Se ei ollut viime kerralla ainakaan hirveän ystävällinen. Ei tuolla hirvi. Mennään sen tänne asti, oho. Netheristä ei tainnut olla niin paljon uutta. Täällä, mä en tiedä, onko täällä uusia biomeita tai mitä. Ja kyllä täällä jotain uutta on selkeästi. Ja mennään vaan tänne pieksemään näitä. Mikä sä olet? Ei se älä nyt ammu mua millään! Mikä se oli? Okei. Mikä säkin olet? Okei, se kuoli kahdesta heitissä nais. Niin se tipilin tunnetaan. Mitä? Tää ei oo Fortressi. Strider Spawneri. Mistä on se tullut iso magma? Se kuoli jo. Aa! Jätä mut rauhaan, please. Hahahaha! Mukavaa! Okei, me näkee musta lavareunalta. Aa, mut sä ei käytä tänne kerran. Ei nyt, mä en muuten pidä tästä. Mä en pidä tästä. Hui vitsi, toi oli pelottavaa. Okei, mä en pidä tästä nyt, mä oon etsinyt sen kauan tätä bastionia. Hana. Toi on kyllä kaukana bastionista, mutta mikä toi paikka on? Koitettavasti sillä saa silti jotain hyödyllistä, että mennään nyt ihmeessä sinne. Täällä on piikillä näitä. Täällä on myös gold blockkeja. Kyllä saadaan täältä varmaan vähän tradeeltua. Tää on surkea paikka. Joo. Bastion remnant map. Sano please, että tää johdattaa mut bastionin luo. Please sano, että tää on hyvä. Voi vitsi, tää on huono puoli. Okei, toi toinenkin puoli on huono, että tää koko bastion on aivan farsi. Ei, onks tääkin huono puoli? Noniin. Tää on ainoa bastion, joka on silleen tuuri, niinku tosi tuuripohjainen. Että tää voi olla aivan surkea, jos tän kanssa käy huono tuuri. Mulla kävi tän kanssa huono tuuri. Joo, tossahan se on heti. Ai niin, siellä on bruteja. Okei, ehkä mä käytän sitä, pitää käyttää laavaa. Eikö täällä kyllä mitään hyvää? Ei, kun luuttiin kaksi miekkaa on kyllä ihan ok muuten. Pitäisiköhän mun juoda tää fire-ristonsa itseasiassa nytten mieluummin. Eikä sitten kun mä kuolen laavaa niinku nyt. Näin. Oli huono reissu, en saanut paljon aikaiseksi. Sain Blaze Rodit vähän tutkin. Hei, tuolla on Enderman, me mennään kyllä sinne. Okei. Okay. Sitten tuli 3! Nice! Todella hyvä. Okei, tää oli oikeesti hyvä löytää tää looting miekka. Paitsi tää menee just rikki. Noin.
mulla jää vielä aukosti rautaa, niin se on, ei se ole. Oi, nyt teemme rikki heti. Ehkä mä voitaisiin alkaa matkustaan Strongholdia kohti ja sitten vaan kun törmätään Endermaneihin sitten. Ei vitsi, se on just tonne päin, mistä mä tulin. Tylsää. Jos Stronghold oli tonne suuntaan, niin mitä jos mä en hyväksy tätä? Mä yritän vaan lähteä jokin tänne asti. Ja sitten täältä toivon, että se osoittaa eri Strongholdiin. Niin kuin legit, toi mun taktiikka. Mä teen tolle. Haluan tutkia vielä ja katsoa, mitä tulee vastaan. Karhuja, hirviä, moi. Tää on joku vähän isompi rakennus. Okei, täällä on nyt ihan liikaa noita aksityyppejä. Joten mä en tiedä, halutaanko me tehdä tätä nyt ollenkaan, mutta... Kyllä löytyy jotain chestejä, mitä voisi lootata. Mä säikähdin tota. Siinä näitä on monta. Ehkä me vaan jatketaan matkaa! Miksi tässä on niin paljon porukkaa? Oh, miksi täällä on miekkaa yhdellä? Lähetään vaan menee. Joo, lähetään vaan menee. Miksi mä oon nellovi? Syödään kultasporkkanaa. Onks toi toinen tollanen samanlainen rakennus? Ei oo. Tää on ihan rauhallinen paikka. Tää on tämmönen majatalo. Semmonen tästä tulee mieleen. Mut olla tavalla kotoisa olo tästä paikasta. Mä löytää lisää vaarallisia mobeja. Dead log. Toivotaan, että se menee eri suuntaan. Yes. Uusi strongholdi löydetty. Ei vitsi, muuten siellä endissä on taas se mutanteiden. Varmaan taas häviän ihan samalla lailla kuin silloin. Siis mä otetaan respawn pointti vaan siihen strongholdiin. Mä vaan respawnataan ja koitetaan uudestaan mennä tappaan. Okei, nyt tulee yö. Täällä on aavikko hyvä, koska aavikolta on helppo nähdä kaikki endermanit. Joten nyt alkaa todellinen endermanien metsästyks. Tossa on heti yksi. Nice. Ja sit tuli pääriä. Nice. Monta. Sitten tuli kolme taas. Ei! Nyt juostaan! Okei, hyvä, se ei nähnyt meitä. Toi on niin vaarallinen, mä olisin kuollut sille niin nopeasti. Mitä nää on? Käärmeitä. Sitten varmaan tulee joku poison. Nyt tuli poison. Poison 3, okei, sit toi ottaa mennä paljon lavake. Ai niin! Tässä on myös modi, joka tekee strongholdeista isompia ja monipuolisempia. Nyt se on! Ah, tossahan se onkin. Mitä se on noin pinnalla? Tää on ainakin niinku hienompi, sen mä oon sanonut nyt jo. Täällä pitäisi olla aika monta erilaista huonetta yhtenä. Jossain on tosi paljon chombeja, mä kuulen sen. Hohoho! Mitä? Tää on ihan pirun siisti tää kirjasto. Hei! Kato. Tässä ei mennyt kauaa. Sinänsä tätä voisi jää tutkia vähän tätä paikkaa, mutta en mä tiedä jaksanko. Mistä oli kovelia? Ja nyt täytetään portaali. Ei misklikata, ettei lähde silmä lentämään ja blablabla. Ja käsittääkseni endin pitäisi olla ihan normaali, että mikään modin ei pitäisi tehdä endistä erilaista, joten hypätään vaan tuttuun paikkaan sisään. Mä en ottanut respawn pointtia. Me otetaan fogi pois päältä, jotta me nähdään paremmin ympärillemme. Että onko täällä mutant enderman, niin vaikka tossa heti, tossa, täällä oli kolme. Mitä ihmettä? Kai mä nyt häviän tän haasteen taas, jes. Me nyt tapetaan pari endermania ensin. Koska me saadaan pealle ja voidaan äkkiä paeta, kun tulee hätä. Koska mä tiedän, että tulee hätä. Mä en tiedä agrokon edes mua, jos mä en katso niitä. Mä en halua selvittää, että mä mieluummin vaan pelan ton varman päälle. Nyt et heitä mua mihinkään. Pitää vaan olla tosi varovainen siitä, mihin mä katon. Miks toi fireballa mua koko ajan toi dragoni? Mitä ihmettä? Ei! Oho! Oh my god! Siis, miksi se ahdisteli mua noin kovaa? Ei lopeta! Se on niin ärsyttävää, kun se fireball on koko ajan. Se voi jättää mua rauhaa, niin keskity omaan elämään siellä oikeastaan. Ei. Oh man! Oh my days! Nyt on oikea paikka laittaa Hostile Creatures ääniä ihan pienellä. Tätä video ei me pilannut sen dragonin järkyttävästä metelistä, mitä se pitää. Mun kanssa pelottaa se, että mun arrovi menee ohitusta dragonista, niin se lentää kauas, ja sit se osuu vahingossa johonkin mutantendermaan, niin sit se suuttuu mulle siitä. Mulla on tuolla lootin miekalla. Ja GG, oli pelottavaa. Kiitos oikein paljon, kun katsoit videon. Ja muista laittaa peukkua tälle videolle ja tilata. Musta kyllä tuntuu, että sä oot tehnyt jo molemmat, jos sä katsoit tämän videon tänne asti. Mutta joo, hei hei!